Morjesta kaikille. Tänään aloitellaan vähän tällaista erilaista sarjaa. Eli valkkukäästi ja tällainen. Mulla on vieraana täällä erilaisia frendejä, mitä mä oon tutustunut YouTube aikana ja tällaista. Ja tänään vieraana on tubettaja, joka ei paljon esittelyä ja kaipaa ainakaan tällä kanavalla, Stumblerax. Oikein paljon tervetuloa. Miten menee? No kyllähän se ihan erittäin hyvin menee, että Noniin. Hienoa. sielläkin tässä on sarja käynnissä, mutta vaan joulukalenteri. Noniin, no joo. Tää on no niin, mä en tiedä tässä on, niin katsotaan, tää on niinku sarja ja tälleen joulukalenteri. Meillä on tänään Stumbleraxan kanssa aikomuksena puhua siitä, että miten kannattaa aloittaa tubeta ja myös miten Stumblerax aloitti tuben. Jos ette ole Stumbleraxan kanavaa käynyt tilaamassa, niin mä heitän linkin tuonne alle, niin kannattaa käydä tilaamassa, siellä on kaikenlaista sisältöä. Mutta onko... näin? Onko Jeppa asia? Joo, se on kerrankin me Jeppää asiaa, mutta kuitenkin onko sä valmiina? Nyt Juu, mä oon ollut valmiina tässä 5 minuuttia. Hyvä, sä oot itse tubettanut monella kanavalla, aika monellakin, sulla on poistunut kanavia, mutta se on tässä, että miten sä päädyit aloittaa tuben? No, mä oon kertonutkin sen jossain kai, että alkoi siitä, kun mä katsoin tätä Formula 1. Sitten mä olin ihan urattanut niin ja mulla oli yksi lempikuski, Sebastian Vettel, ja sitten kun sen ura loppus, niin sitten mä aloin tekemään siitä jotain edittäjä tai semmosia. Sitten se vaan alkoi. En mä tajunnutkaan oikeastaan, että alkoi siitä. Noniin, ja sä oot tubettanut monella kanavalla, myös sun kanavia on poistettu aika lailla, niin miltä susta tuntuu itse nyt, kun sulla on tää kanava, sulla on aika paljon kanavia poistettu tässä, että miltä susta itse tuntuu nyt? Tätä kysymystä mä oon odottanut kauan, että se tulisi jonkun suusta. Nimittäin, vaikkakin tää on mun toistaiseksi kaikkein huonoiten menestynyt kanava ainakin tällä hetkellä, koska edellisellä oli alle 500. Tai ekalla oli alle 500, sitten edellisellä oli pari tonnia. Ja täällä on kestänyt vielä kaikkein kauiten tää tilaajien nousu. Mä en muuttaisi mitään. Mä sanon silti, että tää on mun paras kanava tähän mennessä, koska mulla on tosi hyvin katsojia. Ainakin omasta mielestä ihan hyvää kontenttia, ainakin verrattuna edellisiin. Niin. Ja yhteistyökumppaneita. Tai ainakin oli tubepojat, pelipojat, sitten on sinä, Dippi ja kaikki nämä Rockit ja nämä. Heidän kanssa on kiva tehdä yhteyttä. Joo, sulla on hyvä yhteisö siellä taustalla ja muutenkin. Minkälaisia vinkkejä sä antaisit niinku aloitteleville tubettajille, jotka on just aloittamassa tubeja ja ei tiedä oikein mitä tekisi, jne? Mä sanon, että kannattaa päättää yksi asia, mitä tekee. Että ei tee esimerkiksi semmoista, että laittaa nyt vaikka yhden Cristiano Ronaldo-shortin ja sitten sen jälkeen tekee vaikka video, mitä ratkaista Rubikin kuutio tai jotain sellaista, vaan kannattaa niin pysyä jossain yhdessä aiheessa. Ja sitten sä saat katsoa kiinnostumaan nimenomaan siitä yhdestä aiheesta. Et jos joku katsoo sun videon ja ajattelee, että hetkinen, tää on hyvä, niin nehän haluaa nähdä sun kanavalla lisää sellaisia. Niin sitten voi katsomaan niitä lisää ja sitten sä saat uusia seuraajia. Niin se niinku toimii. Eli mäkin pysyn koko ajan pelivideoissa suurin piirtein samoissa peleissä koko ajan. No joo. Ainakin alusta. Toi on. Ja mäkin aluksi tein aika lailla edittejä tällaista. Nyt mä oon tietenkin enemmän pelivideoita, kaikki muita, mitä nyt sekä on melkein videoita tai tehnyt tällaisia kaikenlaista. Se on mitäs taas vielä, mitäs taas keksis? Meillä on tässä vielä kauan aikaa. Meillä on tosi kauan aikaa meillä on tosi kauan aikaa jäpätä tässä, niinku me jäpätään aina. Siis oikeesti. Meillä ei ole enää puhuttavaa, vaikka tässä meni 3 minuuttia. Niin justis, me ollaan puhuttu tässä 3 minuuttia, eikä keksitä enää yhtään mitään. Mitäs
4 minuuttia 5 minuuttia me ollaan tähän mukaan. Me ei saatais enää mitään. Me jäpätään aina niin paljon. Tota, mm, hmm. E, tota, mm, hmm. Mitäs, mitäs mitäs haluatko sä ehdottaa jotain? Kerro jotain, koska... Mä en tiedä, kerro sä, että... Mitä sä itse vastaat noihin kysymyksiin? Onko sellainen? No tohon, että miten minkälaisia videoita, no siis mä vastaisin, että tee sitä mitä itse haluat. Ja ja kannattaa just miettiä joku yksi tollanen aihe, mitä niinku tekee videoita. Ei kannata, tai niin, no, mitä nyt ajattelin, haluan itse, mut kannattaa joku yksi aihe miettiä ja sit vaikka tehdä siitä videot, mistä tykkää tällaisesta. Joo, mä lisään vähän tohon. Kannattaa siis pitää yksi pääaihe, mutta totta kai aina voi välillä mennä vähän aiheen vieressä. Se, että sulla on joka ikinen video vähän erilainen, niin se tekee sun kanavasta vähän sekavaa. Varsinkin jos sulla on kaksikielinen kanava, sitä ei kannata tehdä. Ja sä teet vaikka shortteja englanniksi ja videoita suomeksi, koska sinne hämääntyy ihan hirveästi nämä englantilaiset katsojat, kun sun videokin on yhtäkkiä suomeksi, eikä sitä yhtä kielestä mitään. Niin Joten, joo. mä lopetin itse sen kaksikielisen kanavan ja nyt mulla on kokonaan suomalainen kanava. Ja sen takia mun kanava onkin noussut vähän hitaammin, koska Suomessa on todella paljon pienempi katsojakunta, mutta mä oon silti ihan tyytyväinen tähän mun ratkaisuun. Kyllä ne muutkin suomalaiset tubettajat on selvinnyt Suomi-tubella tähän niihin. Ronnie Backitkin. Niillä on ehkä ensimmäiset 3 videoa ollut englanniksi. Niin aika hyvin on silti menestynyt. No todellakin, joo, ja lakko esimerkiksi varsinkin. Ja sit mä haluan lisätä vielä, että älä aseta itsellesi pakotteita niin kuin mä teen, koska mä oon tyhmä. Esimerkiksi mä oon asettanut itselleni jotain joulukalenterijutun, että ja todellakaan, kun mulla ei ole niinku aikaa tehdä näitä kauhean hyvin, mutta silti mä päätin tehdä se. Ja nyt mä sit hikiskelen näitä jotain, mitä mä kerkeen päivässä tekemään. Niin. Se oli ehkä vähän tyhmä idea, mutta ensi vuonna mä ehkä on viisaampi, että teen jonkun sorttikalenterin vaan. No joo. Älä aseta itsellesi turhiin pakotteen, jos se alkaa kuormittaa. Nyt kun pakote alkaa kuormittaa, että esimerkiksi sun täytyisi julkaista 2 videoa viikossa tai striimata joka viikonloppu, niin entä jos se ei onnistukaan, niin mikä stressi siitä tulee? Niin ei kannata asettaa semmoista, koska muut tulee stressiä ja sit voi sanoa, että en mä jaksa, niin täytyy lopettaa tubettaminen. Sellaista mä sanoisin, että kannattaa niinku harkita. No just näin. Et teet silloin, milloin sulla huvittaa. Just näin. Sitten taas muu se menee siihen, että sit kun ei huvita, niin sit voi olla 3 viikon tauko, mut sit vau. Mut sit se korvaantuu sillä, kun mä joku päivä taas innostun, että joku 3 videoa viikossa. Joku siis päivässä. Tai vastaavaa. No sit me voidaan myös tällainen, että miten saada niinku, tai että miten voi saada helposti tilaajia. Sitä mä itse osaan sanoa. Mä just ollaan englanninkielisiä videoilla, mutta mä oon silti sortunut siihen. Mä en halua mennä aina siitä, mistä aita on matali. Jos sä rupeat englantilaiseksi tubettajaksi, niin kyllä sä saat huomattavasti nopeammin tilaajia. Todellakin. Et se, että sä tilaan viini on valmiin tehdä hyvää ja koukuttavaa kontenttia. Niin sit taas se, että jos ei kukaan löydä sitä, niin ei se hyödytä mitään. Esimerkiksi mäkin teen omasta mielestä ainakin ihan hyvää kontenttia, mutta kukaan ei löydä sitä oikeastaan, niin se ei paljon sille hyödytä. Sen takia tilaajuudet ei ole nousussa. Se on. Ja nekin, jotka se löytää, niin ne on sitten jotain vihaajia aina. Niin. Joo, se on No mitä sä sanoisit? Sä oot ollut, me molemmat ollaan oltu monella yhteisellä ryhmäkanavalla, niin mitä sä sanoisit ihmiselle, tai antaisit vinkkejä, joka haluaa aloittaa ryhmäkanavaa ihan, niin, sellaista jonkun. Mä annan yhden vinkin ainakin, älä kutsu mua siihen kanavaan, mä oon nimittäin erittäin huono niissä. Koska mulla on aina niinku semmonen kova päättämisen halu ja mä haluan aina päättää asioista, mutta sitten aina muut vähän eri mieltä, sitten tulee aina vähän riitaa ja draamaa ja sitten mä lähden niistä pois ja sitten mä tuun takaisin, että hei unohdetaanpas tää koko juttu, kun mä oon miettinyt yön yli. Kun mä aina niinku rauhoitun, kun mä jostain asiasta, kun mä oon yhden yön sitä miettinyt, tai en ole miettinyt, vaan vaikka nukkunut yhden yön yli. Ja sitten seuraava aamu mä silleen, hei mä tunkin takaisin, unohdetaan tää koko juttu vaan tässä. Ja sitten 2 minuutin päästä alkaa uusia tässä, mä sanon, että mä lähden taas menemään ja sitten tämmöistä se on. Että älkää kutsuko mua sinne. Se on kannattaa kutsua sinne sellaisia tyyppiä, jotka oikeasti toimii tuo ryhmähenki. Ja sitten kannattaa osata tehdä kompromisseja. Se on semmoista politiikkaa. Jos kaikki on niinku siinä samanlaisessa arvoasemassa, niin kukaan ei ole semmoinen varsinainen päättäjä. Ja jos se yksi päättää koko ajan sellaista, mitä muut ei tykkää, niin eihän ne halua siinä kanavassa olla.
Se Eli on, kannattaa tehdä sellaisia kompromisseja, jotka sopii kaikille. Mutta mulle ei sovi edes ne, niin sen takia mun kannattaa olla niissä. se on ihan totta, kyllä. Tai siis, siis niin jo, kuitenkin. Joo, se on ihan totta, on se kyllä. No joo, siis mä oon huomannut se itekin, että meillä on vähän mulla on monta kanavaa ollut pelipojat ja tubepojat, kaikkia tällaisia, missä Tumblrx on ollut mukana. Ei nyt siis sillä, että mutta se on, että kannattaa pitää hyvä ryhmähenki yllä siellä, niin ei ainakaan mitään tällaisia konflikteja käy Jep. käy tuolla. Meillä se on vähän vaikea. Me yritettiin tehdä vaikka mitä siellä. Sen, että just pidettiin tappalavereja ja kaikkea sellaista. Me yritettiin pitää se ryhmähenki koossa, mutta ei se onnistu. Joo. Koska minä. Monilla varmasti Mä on... Niin, sano vaan. Mä oon vähän semmonen draamatyyppi vaan siellä. Joo. Mä voin myöntää se itse. Monilla varmasti on tällainen myös tubessa, että niinku mulla välillä, tai itse asiassa onkin ollut tässä jo vähän, että ei oikein saa motivaatiota tubettamisen tai ihan videoiden tekemiseen muutenkin, niin mikä antaa sulle Tumblrx motivaatiota tehdä tubea videoita tällaisia? No siis mulla on tosi usein tämä sama juttu. Ja sitten mun saattaa tosiaan mennä siinä aika paljon, jopa viikkoja ilman, että teen yhtään mitään. Mut sitten mulla on ainakin se, että kun mä oon vaan sit jotain tehnyt, niin sit se lähti taas käyntiin ne rattaat taas uudestaan pyörimään. Kun mä yhden videon teen, niin sit se alkaa taas vähän se lumipala vierimään ja sit alkaa se into taas tulla takaisin. Mutta jos et sä halua sitä yhtäkään videota tehdä, niin yleensä silloin mulla antaa motivaatio se, että mä luen jotain kivoja kommentteja, mitä joku on kirjoittanut ja huomaan, että joku oikeasti tykkää mun kontentista ja mä teen sitä oikeasti niin kuin hyvästä syystä. Ja että sillä on jotain arvoa, mitä mä annan siihen työhön. Eli sit se antaa mun taas voimaa tehdä seuraava video. Toi on totta. Sä oot myös tehnyt aika paljon live-striimejä, niin mitä sä niinku antaisit vinkkejä sellaiselle, jotka haluaa aloittaa sellaisen kanavan, missä enemmän live-striimaa? Muutenkin siis live-striimaa, mutta tälleen. No alaikäisen suosittelen tosi vahvasti olla käyttämättä webcamia tai mitään mikrofonia, koska se voi johtaa kanavan turmioon, minkä mä oon itse kokenut jo 2 kertaa. Joo. Kantapään kautta, mutta siltikään mä sitä seuraavalla kerralla uskonut. Tosin se johtui siitä, että säännöt oli muuttunut jotenkin. Et ennen oli sellainen sääntö, että sai käyttää webcamia alaikäisesti, jos oli alle 1000 tilaajaa. Mutta sillä välillä, kun mä olin saanut ne 1000 tilaajaa sillä kakkoskanavalla, niin se sääntö oli muuttunut, että ei saa ollenkaan enää. Se on. Niin en mä sitä tiennytkään, mä menin silloin 1000 tilaajaa joku striimin varmaan just tekemään. Ja sitten se keskeytyi sinne jossain 5 minuutin paikkeilla ja sitten tulikin jo ilmoitus sinne sähköpostiin ja sitten mä menisin varmaan oikeasti itkeä. Se on. Että mä joudun rakentamaan sen kanavan alusta. Sitten mä rupesin jatkaa oikeastaan mun kakkoskanavaa, mutta sitten sekin poistettiin suurin piirtein saman tien perään. Niin sitten mä heti jotkut suurin piirtein haistattelu YouTube, jotkut postaukset sieltä, että nyt saakeli YouTube, miten te kehtaatte kiusaa meitä näin. Jotain tuommoista keskisormia oli aika paljon siinä viestissä. Ihme, että YouTube poistanut mua kokonaan. Joo, mullakin on aika paljon. Mä oon live-striimannut itse joskus. Mä en enää oikein live-striimaa, mutta se on vähän just, että mä en saa oikein katsojia. Tällainen, että kummalla kannattaa mieluiten aloittaa live-striimaa eka Twitchissä vai YouTubessa? Vaikka Twitch on ehkä enemmän lapsiystävällisempi ympäristössä, sanotaan vaikka näin. Musta tuntuu, että ne ei hirveästi sieltä poistele. Mutta jos haluat nimenomaan YouTube-kanavaa rakentaa, niin se kannattaa tehdä nyt sit YouTubessa. Mutta tosiaan, jos sä haluat, niin sä voit linkittää sun Twitchin niin sun YouTubeen sillä tavalla, että sä rupeat striimaa siellä ja ilmoitat tänne tuben puolella sun katsojille, milloin on striimi päällä. Tai sit sä voit vaan pyytää katsojia seuraamaan sun Twitch-kanavaa, niin sitten seuraa sun striimejä siellä. Ja veikkaan, että jos paras aloittaa niin YouTubessa, ja sitten kun sä oot saanut YouTubesta jengiä kasaan, niin sitten siirtyy sinne Twitchiin. Ja sitten siellä sä voit käyttää sitä webcamia ja ääntä, niin kuin mä ajattelisin se silleen. Koska Twitchistä se on vähän pienempi alusta, siellä on vähemmän jengiä, niin sieltä on vähän vaikeampi ehkä saada niitä niinku katsojia. Mutta siis kannattaa ehkä ensin, siis jo tosiaan aloittaa sieltä YouTubesta, siellä on enemmän porukkaa. Ja sitten aloittaa striimailla siellä Twitchissä, kun sulla on vähän porukkaa kasassa, ja sitten sä voit käyttää sitä webcamia ja ääntä, niin sitten kaikki on hyvin. Niin mä sanoisin.
toi on ihan hyvä. Ja Twitchissä varmaan helpommin saa jopa katsojia, seuraajia, tällaisia kuin YouTubessa se nyt on vaan. YouTubessa. YouTubessa sulla on aika paljon näkyvyyttä yleensä, mutta siellä ei kyllä niin helposti silti saa seuraajia Se on ihan totta kyllä. tai aktiivisia katsojia. Se on ihan totta. Mitäs? Mitäs muuta? Mitäs? No tää kysymys varmaan niinku on aika samassa kategoriassa, että miten aloittaa tube, mutta minkälainen tube-kanava kannattaa aloittaa? En mä tiedä, kannattaa valita ainakin nimi tarkemmin. Ettei kannata laittaa nimeksi vaan mitään Matti Mattista tai jotain sellaista, vaan niin laita joku oikeasti hyvä nimi. Mulla ei ole kovin ihmeellistä nimeä. Kannattaa keksiä joku semmonen, tiedätkö joku kirjayhdistelmä, suurin piirtein 5-6 kirjaimesta joku semmonen yhdistelmä, mikä ei välttämättä ole oikea sana, tai voi olla oikea sanakin, tai ehkä jopa nimi. Mutta siis, kuten esimerkiksi Sitra tai Branu, ne on tosi hyviä nimiä, ja ne on semmoisen 5 kirjaimen pituisia. Just jotain tämän tyyppistä kannattaisi lähteä hakemaan. Mäkin olen joskus miettinyt kanavan nimeä, niin mä voin hokea sitä vaan mielessä silleen vaikka jotain random kirjaimia putkeen vaikka, että no jos nyt olisi vaikka, lähtisin Branusta jotain kehittelemään vaikka Branu, joku, no se on vähän vaikea, mutta Sitrasta kehittelemään vaikka Sitpa tai Sitka tai Kitra tai jotain tuommoista, lähteä niin koittaa kehittelemään jotain nimeä. Just tuolla tavalla, että sä koet niin kuin erilaisia kirjayhdistelmiä päässäsi ja sitten mietit vaan, että olisiko joku niistä hyvä. Niin kannattaa miettiä ainakin hyvä nimi. Ja sitten otsikot niin videoihin todella hyvät, mutta älä silti tee clickbaittejä. Koska sitten sä saat vihaa kuitenkin vaan, jos sä teet jotain clickbaittejä. Eikä kukaan se ole sit tilaa silloin, vaikka sä saisitkin näyttökertoa. Se on ihan totta kyllä. Se on ihan totta kyllä. Mitäs muuta? No ehkä tää varmaan niinku on vähän jossain samassa kategoriassa, mutta miten voi saada helposti näyttökertoa? Onko sulla jotain vinkkiä Stumpleräksi? Joo, no mä itse menkin tästä saman tien katsomaan vaan omat statsit ihan huvin vuoksi. Mulla on 94 000 tällä. No oikeastaan voisin katsoa millä videoilla mulla on parhaita, niin se antaa aika hyvää analyysiä. Kato mun suosituimmat videot. Kaikkein suosituin on vihdoin voin heittää tavaraa tätä Battle Guys-video. Siinä ei ole ehkä kauheasti logiikkaa, koska Battle Guys on todella pieni peli niin kuin pelaajamäärän kanssa, että sitä pelaa muutamia tuhansia ihmisiä, ehkä muutamia kymmeniä tuhansia. Mutta silti se on Battle Guys-video on mun katsotuin video. Mutta siis mä oon huomannut sen, että kun mä oon tehnyt videoita vähän harvemmin, niin niiden näyttökerrat kohoaa pariin satoihin. Eli kun mä teen harvemmin videoita, niin sit kun mä julkaisen sen uuden videon, niin sillä on todella paljon näyttökertoa. Esimerkiksi Battle Guys-räppi, ennen sitä oli pitkä tauko. Kaikki tämmöiset, missä on ollut välissä joku tauko, niin sellaiset videot mulla on menestynyt yleensä kaikkein parhaiten. Et jos mä teen tusinaa videoita, mä veikkasin joskus siitä, että jos mä teen niinku kauhean vauhtia videoita, nuukuja niin nopeasti, ettei katsojat edes kattoo niitä siinä välissä, kun niitä tulee niin nopeasti. Niin ehkä ketään ei kiinnosta katsoa niin hirveästi. Mutta sitten kun tulee pitkän kauan jälkeen vihdoin uusi video, niin kyllä ne sitä aikaa se ehkä mielenkiinnolla katsoa. Eli ei kannata kauheasti tehdä videoita niin koen peräkkäin. Sillä että tekee niin kuin joka päivä vaikka yhden niin tämän joulukalenteri, sen takia ne ei varmaan osaakaan niin paljon näkyvyyttä. Mä teen vähän harvemmin, vaikka kerta viikkoa, niin sit sulla ensinnäkin säästyy ideoita, sulla ei lopu ideat heti viikossa. Ja plussa saat sitten enemmän näyttökertoa, koska mun logiikan mukaan mä oon ainakin huomannut, että näin tää toimii paljon paremmin tää algoritmi, että sit sä saat enemmän näkyvyyttä, kun on pidempi tauko välissä. Se on ihan totta. Meillä monilla, varsinkin mulle ja sulla, välillä tulee myös vihakommentteja. Mitä sä sanoisit niille, että mitä kannattaa tehdä, jos tulee vihakommentteja? No siis, ne vihaajat nyt vaan vihaa.
Ne on semmosia vaan typeryksiä, jotka vaan kommentoi toisiaan. Jos sulla oikeesti, sen takia ikinä kannattaa lopettaa tubea tai edes niinku reagoida niihin mitenkään. Mä itse asiassa itse otan niihin aina semmosen humoristisen reagoinnin, usein vastaakin niihin jotain, että jos joku kysyy, että hankit töitä tai jotain, niin enpäs mä nyt vielä voi, kun mä en ole vielä aikuinen tai jotain tämän tyyppistä. Mä vastaan niihin, tai ainakin itse reagoin niihin aika humoristisestikin usein. Mut kyllä ne silti sattuu, mutta mä en anna se haitata, koska jos mulla on oikeasti iso unelma siihen, mitä mä oon tekemässä, niin eihän mä anna jonkun random Jari Petteri pilata sitä vaan sen takia, että se ei nyt tykkää mun kontentista. Kaikki ei siitä tykkää, ja vaikka ei edes suurinkaan osa tykkäisi, niin silti joku varmasti löytyy, joka tykkää siitä. Ja se on se ehkä mun periaate, mikä pitää mut täällä platformilla vielä. Toi on totta. Mullakin on välillä tullut vihakommentteja ja mä oon yleensä tehnyt niin vaan, että mä oon jättänyt ne. Tai sit mä oon... Joo, mä en poistele niitä itse, koska sit kun jos niitä rupeaa poistelemaan, ellei noita ihan törkeyksiä, niin semmosia, missä on jotain ihan törkeä sanoja tai jotain semmoista, mikä saattaisi olla loukkaavaa sit jonkun muun mielestä, niin ehkä semmoset mä poistan, mutta sit niinku, mä jätän ne vaan koko ajan huomioon, että mä yleensä laitan niihin mitään sydämiä, tai ehkä silloin mä laitan niihin varmaan sydämiä, kun mä vastaan niihin, että reagoin, kun mä laitan jokaisen kommentin sydämen, niin sillä, että mä pidän ne ihan samanlaisena kommenttina muiden rinnalla oikeastaan. Toi on. Että ne on niinku palautetta periaatteessa, mutta vaan jotkut käyttäisin karkeat kieltä. Että jotain, että lopeta tubea, niin eihän mä semmoista oikeesti tee. Niin, just. Sulla on videoissa sille aika hyvä laatu, tai siis hyvä laatu, en mä sitä tarkoita, mutta siis miten, onko sulla jotain vinkkejä, miten voi tehdä hyvänlaatuisia videoita, tollaisia, missä on hyvä laatu, hyvin editoitu, jne, tolleen? Ihan ei paljon itse asiassa vaaditakaan, kun sulla on vaan, jos jossain välissä on jotain sound-efektejä, suosittelen käyttää semmoista sivustoa kuin myinstant.com, eli MYINSTAN, olisiko ts.com, niin sieltä löytyy semmosia nappeja, mitä voi painaa ja sit niistä tulee niinku ääniä. Se voit vaan hakea sieltä, niin, ja sit sä löydät aika varmasti semmoisen sound-efektin, mitä sä haluatkin löytää. Ja sit sä voit todella helposti vaan ladata sen sieltä itsellesi klikkaamalla sitä tekstiä siinä sen napin alla. Eli se on tosi hyödyllinen sivusto. Mä oon löytänyt sieltä melkein kaikki sound-efektit, mitä tarvii. Ennenhän mä siis oikeasti otin screen recordia ja recordasin ne sound-efektit YouTube-videoista. Silloin, eli se on iso laadun muutos. Ja sitten, että jos sulla on mikä tahansa laite, vaikka tietokone tai tabletti tai joku muu puhelin, missä on kamera, niin kannattaa käyttää sitä webcaminä ja sitten vaan vähän editointiskilleillä sitten saada se siihen näytön yläkulmaan. Ja sitten videoiden laatu paranee aika paljon paremmaksi, kun sulla ei ole sitä sormea koko ajan kameraa edessä, jos sä käytät jotain tavallista screen recorderia, missä on facecam, joka ottaa sun puhelimen kamerasta, jos sä pelaat puhelinpeliä. Niin sekin on. Mäkin käytän esimerkiksi jotain tablettia tai tietokonetta. Ja sitten, jos sulla on minkä tahansa mikrofoni, mikä toimii vaan, niin mäkin käytän kuulokemikrofonia. Parantaa vähän laatua ja ääni kuuluu vähän paremmin. Niin kyllä se pienelläkin asioilla saa tehty sitä paljon paremmaksi. Eikä tarjolla, sit niistä sound-efektejä se ei niinkään tarvitse joka välissä olla. Kun pistät vaan johonkin pariin kohtaan semmoset sopivat sound-efektit, niin kyllä ne katsojat, jotka tykkää sun videosta, kun niihin tulee semmoista huumoria. Toi on just. Sä oot myös editoinut sun videoita, miten niinku voi löytää hyvän editointisovelluksen tuollaiset tai ohjelma? Noin. No se on itse asiassa aika hävettäväkin juttu, että mä itse editoin puhelimella. Mutta siis mä oon löytänyt oikeasti todella hyvän sovelluksen, jos sä vaan oikeasti tykkäät editoida puhelimella. Niin ehkä ei kannata ladata sitä CapCutia, vaan YouCut, se on oikeasti hyvä sovellus. Siis sieltä kun vaan vähän etsii, niin löytää tosi paljon hyviä ominaisuuksia. Se on aika lailla melkein kuin CapCut, ja suurin osa niistä on ihan ilmaisia. Mä oon käyttänyt sitä nyt vuosia ja mä oon oikeasti ollut todella tyytyväinen siihen. Oikeastaan ihan sama mitä videoa mä oon tekemässä, niin se onnistuu yleensä aina YouCutilla. Jos mä vaikka teen jotain meemi-edittiä vaikka jostain bullumaguiresta tai jotain sellaista, niin mä saan tehtyä aina se YouCutilla. Se on myös green screen työkalu, mitä mä voi käyttää. Niin se on
Oikeasti erittäin hyvä. Ja semmoiset työkalut ei löydy kovin monesti ilmaisesta sovelluksesta. Ja sä myös teet thumbnaileja, niin onko sulla jotain vinkkejä, että miten saa tehtyä hyviä thumbnaileja, tai millä saa tehtyä hyviä thumbnaileja? No siis sillähän on olemassa yksi sovelluskin, joka on niin miljoona latauksia saanut. Miljoonia tai ehkä jopa miljardeja, en ole varma, latauksia. Se on Thumbnail Maker, se löytyy Google Playsta. Mä en käytä sitä, vaan mä käytän oikeasti vain jotain sitä nologi juttu, mutta mä käytän oikeasti niihin semmoista sovellusta kuin YouCome Perfect, joka on ehkä enemmänkin tehty jokin kuvan muokkauksen, semmoisten ihmiskuvien muokkauksia tai selfie-kuvan muokkauksia, missä on jotain. Sen takia siinä on kaikki ominaisuus, miltä siitä voi tehdä kauniimpaa ja kaikki semmoista. Mulle riittää se, että siihen saa lisätty kuvia ja tekstiä ja emojeita, niin se riittää mulle oikeastaan kuvan tekemisessä. No joo, toi Tai on. siis Thumbnail. Toi on. Joo, mä en oo hirveesti, tai siis mä en oo tehnyt yhtään thumbnailia ikinä. Katsotaan jos mä oppisin tekemään tässä. Oot sä itse asiassa yhden tehnyt, mutta sitä ei tulikin käyttöön. Ei, niin oon mä yhden tehnyt. Siitä itse asiassa tuli ihan hyvä jopa. Hyvä jopa itse asiassa. Niin tuli ihan ok. Joo, katsotaan jos mä ehkä saan jonkun kuvan tähän videolle, katsotaan. Jos mä löydän vielä. Mä en muuten itse asiassa tiedä, onko se thumbnail enää mun tallessa missä mun kuva. Niin. Ei oo mullakaan ainakaan tässä puhelimessa. Minecraft vierailu, joka jäi sitten tekemättä. Niin, se jäi vähän tekemättä. Tulee tässä uudessa hardcore-maailmassa, vaan joskus jaksaa jatkaa tässä. Se ihan hyvä. Mä aloitin sen tuossa jossain joulukalenteri ehkä 8 luukussa. Silloin mulla ei ollut facecamia käytössä, mutta mulla liittyy se pikkuinen. Miksi mulla ei ollut facecamia silloin? No, Voisi olla se liittyy... No mä en itse asiassa sano. Se liittyy yhteen haasteeseen, mä en sano yhtään sen enempää. Okei, joo. No mitä Mutta jos mä olisin tehnyt sen, niin mä olisin liikaa tulevaisuudesta. Mutta joo, nyt jatka vaan. Niin. Tai siis jos mä olisin käyttänyt facecamia, niin mä olisin liikaa tulevaisuudesta. Tai joo, jatka vaan, nyt mä en enää kesken. Joo, no mitä sanoisit jollekin, että kannattaako tehdä face reveal? Totta kai se riippuu itse, että haluuko, mutta kannattaako YouTubesta Joo, tehdä se face riippuu reveal? täysin siitä, että haluuko itse. Mutta tosiaankin on se varmasti paljon parempi olla pysyä tuntemattomana tai edes käyttämättä ääntä. Silleen, että jos sä oot just tämmönen alaikäinen, niin sit mä alkaa haukkumaan aika usein vihaa siitä, mutta mä en itse kiinnosta. Mulla ei ole mitään salattavaa. Joo. Niin. Ehkä on, mutta ei siltä vaan. Joo. Siis ei mulla ole silleen kauheasti salattavaa, että mä olen tämmönen kuin mä olen. Eikö sä ruudun takaa kukaan ole, että naapurin Pertti ei ole mun kanavan hallinnassa, niin minä se olen ja muiden on hyväksyttävissä faktaa, että mä oon tällainen. No tai joo. sit ne ei vaan katso mun videoita. Niin mäkin oon tehnyt face revealia. Ei mulla itse asiassa Mutta itse ihan omasta tahdosta ei kannata sitä tehdä heti alussa, vaan sitten kannattaa odottaa ja sitten kun oot oikeasti valmis ja uskot ittees, että nyt sä pystyt tehdä, sitten sä pystyt myös vastaanottamaan sen vihaan. Eli myös se, että jos sä olet YouTubettamisen, niin sun täytyy olla myös valmis vastaanottaa sitä vihaa. No että voi mennä aina itkemään äidin kanssa, että hei nyt Jari-Petteri Latvala haukkus mut äsken. Se on ihan totta. Mäkin oon tehnyt face revealin silloin ihan oikeastaan melkein mun videon alkuaikoina. Se oli kollabi mun kanssa. Se oli mun eka kollabi. Niin se oli meidän ihan eka kollabi, mikä me tehtiin. Mä tein face revealin. Oliko se ihan ensimmäinen kollabi? Äänestä kuulostin ja se on hyvä. Oliko se joo ja no kuitenkin no joo. Se voi olla. Se voi olla, että se oli ihan meidän eka kollabi, mutta mä en ihan muista kuitenkaan. Kyllä se oli. Muistan, mä tein sun thumbnailin, niin siinä oli se niinku se oli luki joku face reveal, oli kuin musta naama, semmonen, en mä tarkoita sitä, mutta niinku Joo. semmonen siluetti. Joo, se on. Onkohan tässä vielä enää muuta vai pistetäänkö? On varmaan aika paljon. Niin. Kyllä tätä jäpättävää aina riittää. Niin kyllä meillä siis saada jäpättävää riittää ihan
niinku videoiden ulkopuolella. Katsotaan, mitäs me keksittäis. Jotain Niin. Me voitais puhua siitä, millainen sä oot sit videoiden ulkopuolella. Tai siis vaikka millainen mä oon videoiden ulkopuolella. No niin, me voidaan puhua, minkälainen me molemmat ollaan videoiden ulkopuolella. Sä voit aloittaa vaikka. Joo, siis videoilla mä voin mä jeppään taas. Siis videoilla mä voin vaikuttaa siis semmoiset aika sosiaaliset ja hauskat ja vähän semmoiset niinku riehakkaat, en mä tiedä, onko se ihan oikea sana tähän, mutta siis semmoiset tyypiltä. Siis todellisuudessa mä en oo yhtään sosiaalinen ihminen. Enkä todellakaan ole sellainen muiden seurassa. Mä oon semmoinen yksinään viihtyvä jossain istumassa jossain nurkassa vaikka koulussakin. En mä oppitunilla sano yleensä ikin sanaakaan, ellei mut kysytä jotain. Ja mä oon oikeesti semmonen ihan vastakohta. Siis se, miltä mä näytän videolta, niin on täydellinen vastakohta mun elämässä. Eli periaatteessa mä vaan esitän jotain, mitä mä en oo. Mutta toisaalta ketä jaksaisi katsoa semmoista tyyppiä, joka sanoo video aikana 2 sanoa. Että täytyisi vähän eläytyäkin. Se on ihan totta. Joo, kerro vaan. No videoiden ulkopuolella monet saattaa huomata, että mä oon silleen vitsailen, mutta oikeesti videoiden ulkopuolella mä en välttämättä ehkä niin hyviä vitsejä osaa heittää, että se voi olla, että videoilla mä heitän ihan hyviä läppiä, mutta videoiden ulkopuolella sitten vähän kyllä mä en osaa silloin kyllä heittää läppää yhtään niinku, sillä ei yhtään todellakaan. No ja siis tää on niinku tosi silleen outoa. Sillä kamera edessä mut voi nähdä ihan kuka tahansa. Mun luokkalaiset voi katsoa ne videot. Ja vaikka se opettajakin. Eli ne samat tyytit, jotka istuu siellä luokassa, niin voi katsoa se video, missä mä oon sille tosi avoin, sosiaalinen ja hauska ja kaikkea tällaista. Et niinku kamera edessä mä oon jotenkin aina ihan rentoutunut. Mut sitten jos mä olisin oikein semmoista puhumassa niille tyypeille, että kun sit katsoo mun videoita, niin sitten mä en oo todellakaan semmoinen samanlainen. Se on vähän outo juttu kyllä. Varmaan mä vaan eläisin uskoisin, että ei kukaan katso näitä videoita, niin eihän sillä ole mitään väliä. Joo. Varmaan Joo, no joo, siis se on vähän sama, että joo, minkälainen muuten mä oon joku videoiden ulkopuolella, jos mä en ainakaan oo hauska silleen videoiden ulkopuolella, ehkä myöskään, mut niinku minkälainen muuten mä oon videoiden ulkopuolella, mä en tiedä. Siis mä oon Family Friend YouTubettaja, mä en oo täällä kanavalla ainakaan yhdelläkään videolla kiroilla, mutta sitten taas mun kielenkäyttö videoiden ulkopuolella on aika se mullakin vähän on, että mä oon Family Friend tubettaja, Siis mulla oli vanhaan kanavalla jotain ehkä piirretty videoja, oli jotain ensimmäisissä Tumbleguys-videoita ja arvaa vaan niinku joka toinen sekunti tai joka toinen sana oli niinku yli V-sana tai jotain silleen, oi helvetti bumperi, nyt mä tipuin tänne alas, ei saa. Niinku tommoista juttua. Joo, videoiden eli kun mä aloin niinku YouTubettamaan. Joo, näitä Facebook-videoita tai pelivideoita. Mäkin oon vähän tällainen. Ennenhän me teimme piirrettu. Mäkin oon rehellisesti. Kavereilla. Niin, no mäkin oon Family Friend tubettaja, mutta videoiden ulkopuolella, kun mä en kuvaa, niin kyllä mä saatan silloin vähän, tiedätkö niin, mun kielen saattaa välillä olla vähän sellaista niin. Vähän. Että ei pelkkää turhaa jäppäilyä tai vaan tämmöstä. Siis me paljastaa vähän meidän secretteikin. Joo. No mikä on paras projekti, mitä sä oot tehnyt tuben parissa? Ai mitä? Mä oon ainakin ihan... Tai mistä videosta sä oikeastaan nautit niin tehdä eniten? Mä tykkään tehdä kaikkia vlogeja. Kun mä oon jossain hienossa paikassa, niin mä haluan aina jakaa se jotenkin YouTuben puolella. Oikein kaikki reissut, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon jotenkin jakanut se YouTubessa aina. Se elämyksen siellä. Joo, Koska se on jotenkin sellainen jaettu ilo. Vaikka ketään nyt ei varmaan oikeasti kiinnostaa, jos mä oon jossain Linnanmäellä hillumassa. No joo, siis kun mulla on vähän, mä tykkään tehdä pelivideoita aika paljon, niin kuin mä nykyäänkin teen, mutta siis kyllä mä siis muitakin videoita tykkään tehdä, mutta pelivideoita mä eniten tykkään tehdä. Siis se on kiva tehdä, pelivideot on kiva tehdä, silleen. Mä tykkään pelivideoita tehdä. Ne on simppelejä ja easy, mutta vlogeissa on semmoista seikkailun tuntua, että ollaan seikkailtu vaikka missä. Tääkin vuosi on ollut täynnä kaikkea 24 tuntia leikkimökissä Tarvasjoella. Ja ties mitään kaikkea. Seikkailtu jossain
Helsingissä, Tampereella, tässä Pohjanmaalla ja kaikkea reissua tässä on ollut. No joo, se on Mitä mä oon kyllä. koittanut jakaa, vaikka mä en ole niistä puoleakaan oikeasti jakanut niistä mun reissuista. Se on hyvä joo. Heitetään tähän myös tällainen, mitkä oli sun tämän vuoden niinku top 5 sellaista asiaa YouTubessa jotain, missä tykkäsit. Siis sun videot ihan mitä vaan, niinku tilaajat ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. No, ainakin oli tosi mukava juttu se, kun tuli se mun tilaaja nousu. Se oikein kunnon pyrähdys tuli tässä syys-lokakuussa, olisiko ollut. Tai jossain tässä, ihan loppuvuodesta. Niin tuli se järkyttävä pyrähdys, mä sain joku 50 päivässä. Se vaan nousi ja nousi ja nousi, mä sain sen 400 täyteen ja se oli kyllä oikeesti hieno päivä. Jäi muistoihin tämä. Mulla Ja on... sitten on näitä kaikki 24H-haasteita, vaatteita ja suihkua. Kaikki näitä seikkailuja jossain Suomen isoimmassa kaupassa ja jossain Lamborghineikin oli siellä. Ja kaikkea tämmöistä tosi mielenkiintoista ollut kans tässä vuodessa. Joo. Et mulla on videokontsasta aika semmosia helmiä. Semmosia legendoja, maistella eri jättilöitä. Joo, mulla oli varmaan se varmaan kun me perustettiin Tubepojat-kanava, paitsi se nyt niin meni miten meni. Mutta se Niin, nyt, Tubepojat-kanava oli kyllä aika hohdokas. se oli, me saatiin Silloin 100, se oli Tubepojat aikoihin. Silloin se kukoisti kaikkea eniten. me saatiin 100 tilaajaa. Me saatiin 100 Silloin kun tilaajaa. Tubepojat tuli ulos, silloin me kukoistettiin kaikkein parhaiten. Niin, Se oli niinku Tubepojat Pride. Niin, me saatiin 100 tilaajaa tällainen. Se oli sitä myöhemmin kylläkin, mutta se oli Tubepojat Pride. Silloin meillä oli kaikkein parhain yhteishenki. Kaikki oli samaa mieltä oikeastaan kaikesta. Eikä ole mitään draamaa vielä silloin. No se on totta. Ajat on muuttunut. Mun varmaan myös on, että mä oon saanut tehdä niinku erilaisia videoita, tällaisia kaikenlaista erilaisia videoita. Niin. Ja No tää, että mäkin teen kyllä aika monipuolista sisältöä. Et kun mä sanoin tuossa aiemmin, että kannattaa pysyä yhdessä aiheessa, niin mä oon semmonen seikkailija, mä haluan tehdä vähän kaikista aiheista videoita. Ja mä siis teen kaiken näiden mun ohjeiden vastaisesti, mutta mä oonkin vähän semmonen, joka menee omaa polkua. Joo, mulla on sitten varmaan kolmantena, mikä mulla on kolmantena? No varmaan, Aika monta kiloa. no varmaan se, kun mä oon, tiiäksä, saanut tehdä sunkaan yhteistyövideoita. Se on mulla ollut kolmantena. Ei vaan, joo. Joo. Siis Se on ihan kiva kyllä ollut tehdä näitä Stumble Guys kollabi tässä oli just ja Joo. Bravely-videota tehty pari ja oonhan mä tässä koko vuoden ajan oikeastaan, olisiko jostain huhtikuusta asti tehty koko ajan, joka kuukausi oikeastaan melkein joku kollabi. Se on. 2 kuukautta on ehkä maksimiväli. Se on Aika monta on tullut tehty, 6 tai 7 ehkä. Ja toisena mulla on varmaan itellä, että mä oon saanut tavata hienoja ihmisiä. Stumblerax esimerkiksi myös ja kaikki muutkin haukkaan jne. Niin sama tää voisi olla mulla kyllä hyvä, koska mä oon ennen tehnyt tube ihan yksinään. Nyt mä oon saanut porukkaa vähän rinnalle. No itse asiassa silloin sanotaanko shortti-aikoihin, kun mä tein Stumble Guys Content Creator Shortteja, kun mä olin silloin vielä CC sinisellä nimellä, tai oranssillakin olin pienen hetken, ennen kuin mun kanava poistettiin. Niin silloin mä tein aika paljon kaikki trickshot-shortteja ja nimenomaan yhteistyötä. Mä tein videoita tosi paljon, missä mä taistelin muita content creatoreja vastaan. Sieltä löytyi muun muassa Mangiellowi, kaikkea oikeasti niinku. Sieltä löytyi oikeasti jopa Mangiellow niistä videoista ja ties mitä porukkaa. Mä olin oikeasti todella tunnettujen tyyppien kanssa välillä jotain duelia ja siis niinku aivan crazy videoita. Mut sitten se vaan loppui siihen, kun content creator lähti siitä, kun mun kanava poistettiin. Rehellisesti. Ja ei sitä on mun jatkaa aina. No mikä on sun, sä saat kertoa nyt ekana, mikä on sun top 1 asia tältä vuodelta? Niinku, silleen, mikä on sun top 1 asia tältä vuodelta? Kyllä se Pohjanmaan reissu oli tosi kiva. Ja sitten kun sieltä sai vlogattua vähän jotain kontsaa, oli se tosi kiva, vaikka mulla olikin joku hirveä heinänuha tai ehkä joku pölynuha, kun mä asuttiin niinku ympäri Suomea asuttiin jossain puumökeissä
mikä ärsytti vähän mun nenää, mutta muuten oli tosi mukava reissu. Varsinkin kun se päättyi sinne Ikaalisten kylpylään, missä oli tosi kiva olla. Ja sitten alkoi se Tampereelta, missä oltiin sitten semmoisessa tosi hienossa hotellipaikassa. Vaikka se olikin semmoisessa vähän opiskelijakerrostalon tapaisessa talossa. Ja rehellisesti arvaas Tunteräks, mikä oli mun top 1 asia tältä vuodelta YouTubesta. Arvaa oikeesti. Sä saatat jopa tietää tämän, arvaa. Olisiko meidän kumpi on nopeammin paikassa haastetta, mikä se oli? Ei kun Among Us-video. No siis se ei ole itse asiassa, se ei liity videoihin, se liittyy tubeen, mutta se ei liity videoihin. Olisiko ollut tubekoni? Ei tubekonikaan, koska siihen mä oon päässyt, mutta ei tubekonikaan. Ei ei assemblytkään. Siis se ei ollut niinku mikään tällainen tapahtuma videot. Se liittyy mun tube-kanavaan, mutta se ei ollut niinku mikään video. Joo, just tää. Se oli mun top 1 asia tältä vuodelta. Joo, jos mennään tähän, niin mun top 4 oli, kun mä sain 100 tilaajaa. Tänään top 2 oli, kun mä sain 200. Ja kun se top 3 oli, kun mä sain top 200 oli, kun mä sain 300. Ja top 1 oli, kun mä sain 400. Mitäks tällä? Se on kyllä, se on niinku... Tämä oli tosi helppo. Mä oon tietysti grindannut tänä vuonna 500 kohta täynnä. Se on hullu. Osa näistä mun joulukalenterin luukuista on itsestään muuttunut joksikin shorteiksi, mutta niistä on tullut itse asiassa ihan kivasti näyttiksi, niin kohta ollaan 450. Toi 400. Ja tällä vauhdilla pitää tehdä joku spessukin jo siinä, koska mä oon ollut viimeiset kuukauden jossain tuossa samassa paikassa niin jumissa. Se on... No sitten voidaan mennä tähän myös. Mikä oli sun top 5 videota tältä vuodelta sun kanavalta? On 5. Varmaan ainakin 24 tuntia leikkimäkin, se oli ihan legenda. Sitten se vaatteet päällä suihkuvideoille katsojat päättää päivän. Ne ainakin löytyy top 5 aivan varmasti. Sitten löytyy varmaan se, kun mä olin just siellä Pohjanmaalla siellä se vlogivideo, missä mä olin siellä Tuurin kyläkaupassa. Sitten varmaankin, olisiko Kitin masterointivideo. Ja sitten varmaan just vielä joku näistä mun haasteista tai jostain muista seikkailuvideoista, en ole ihan varma joku niistä. Mutta tuossa on ainakin top 4 sisältö, sinne vielä joku. Mä en edes muista, mitä kaikkea mä oon tehnyt. Tänä vuonna on tehty niin paljon. Kun jakaa mun videoiden määrän niin kuin vuoden päivillä, niin kyllä siellä kertoo sitä, että mä oon tehnyt keskimäärin ainakin joka toinen päivän videota. Kun mulla on nyt jo joku 180 videoa ja tää vuosi on kohta loppu. Tai siis mulla tulee varmaan sieltä eteen. Se 180 videoa tässä nyt jo, kun tää joulukalenteri on, niin se on yli puolet sit jo. Joo. Yhdestä vuodesta. Mulla on ehdottomasti... Eli joka toinen päivä keskimäärin. Mulla on ehdottomasti top 5 tulee ainakin ensimmäiseksi se, kun mä sanon 10 000 kertaa Sitra. Se on niinku... Joo, mulla tulee se muuten kanssa. Se mun oma 10 000 kertaa Sitra. Ja pakko sit toiseksi tulee se, kun mä sanoin 5 000 kertaa Sitra. Ja anna kun arvaa 3 tulee se, kun sä sanoit sen ensimmäisen kerran siitä. Joo, siis no, 3 ei oo kuitenkaan se, varmaan se, kun mikä tää meidän yksi yhteistyövideo, tää kun meillä oli se joku juoksuhaaste, tai se joku niinku, että kumpi on nopeammin paikassa. Joo, just se on niinku mun 3. Ja 4 sitten, varmaan 4 ja 5 sitten varmaan joku meidän yhteistyövideo. Mä en nyt jaksa muistaa, me ollaan tehty niin paljon yhteistyövideoita, mutta 4 ja 5 joku meidän yhteistyövideo kuitenkin. Joo, niitäkin tullut monta mennessä. Jos pitäisi luetella niin kaikki tässä, olisi joku miljonääri-kysymys, jos haluatko miljonääriksi, niin en muistaisi kyllä. Niin paljon. se on joo. Haluatko miljonääriksi? Monta videota, ei kun monta yhteistyövideota olet tehnyt Valkon kanssa. A, 1, B, 4, C, 100, jotain tuollaista. Joku tommonen kysymys siinä. Luetan katsojien kommentteja videossakin. Mulla oli se tietovisa siellä. Joo, Lopuksi. Ja sitten mä
kai vastasin sen väärin tai jotain, niin sit mä joudun sinne pihalle ukkoseen kaatosateeseen. No joo. Se on, Se oli aika rikki. tää vuosi lähestyy myös loppua, niin mitä sä aiot, jos aiot parantaa niin kuin ensi vuonna sun kanavalla? Mitä sä haluaisit parantaa tai muutenkin? Osa mä aloitan oman podcastisarjan ensi vuonna. Ja mä aion tosiaankin oikeasti aktivoitu tekemään videota. Mä en siis meinaa sitä, että mä rupeaisin tykittämään video jatkuvasti. Vaan laatu ensin, sitten määrä. Mutta siis mä aion tehdä oikeasti laadukkaita videoita. Suunnilleen ehkä kerta viikkoon. Mä en aio rasittaa itteni yhtään liikaa. Ja ottaa oikeasti itselleni aikaa elämässä. Että mä ehtisin miettiä muuta kuin YouTubea, mutta toisaalta se, että mä en myöskään unohda YouTubea ihan kokonaan. Nytkin se tuntuu, että se on ehkä 10% mun elämästä. Ei se ole kovin iso osa, kun mä keskityn aika moneen muuhun asiaan nykyään enemmän. Mulla on paljon enemmän töitä ja paljon enemmän vastuuta ja kaikkea. Nämä on vaikeampia vuosia nämä. Olisiko, sanotaanko, ikävuodet 15-21 suurin piirtein, niin on kaikkein vaikeimpia vuosia tubettamiselle, kun on esimerkiksi opiskelu todella vaikeasti, ja sitten on armeija, niin menee tosi paljon aikaa niihin vuosina, niin sen takia mä koitan muistaa sen kuitenkin ja pitää yllä sitä kanavaa, mutta en kuitenkaan silti pakota itseäni mihinkään supertekoihin. Joo, mulla on myös se, että mä aion aktivoitua enemmän, mutta mä en tee joka päivä videoita. Se mulla on ihan sama, koska mä en viiti rasittaa itseäni silloin, että mä teen joka päivä videoita tubessa. Joo, mä rasitan itseäni täällä just koko ajan, mutta onneksi mulla on enää vähän kuin 9 lukua jäljellä. Sitten joo, no mä oon vähän unohtanut tehdä niitä luukkuja. Tai sit mulla on motivaatio ollut vähän hukassa, mutta pitää nyt yrittää tässä niitä tehdä. Joo, kuitenkin. Tulee niitä hyviä kommentteja, ehkä sulki tulee motivaatio. Joo, kyllä mä toivon, että mulla tulee se takaisin. Kyllä mulla siis on se pikkuhiljaa taas palaamassa se motivaatio. Että joo, kyllä se. Ja siihen mä aion myös panostaa, että mä aion panostaa mun videoiden laatuun. Tietenkin mä alan editoimaan videoita. Mä aion editoida ja tämänkin video ja kaikki mun seuraavat videot. Ainakin yritän jotenkin hyvin. Mä haluan oppia editoimaan. Sitten mulla tulee parempia videoita ainakin. Mutta videoiden laatu ja editointi, tällaisen mä haluan parantaa ensi vuonna. Se on todella hyvä tavoite, kyllä. Sitä mä oon kans ruvennut tavoittelemaan. Et kun mä viime vuoden lopettelin siihen joulukalenteriin, joka meni pieleen, sit puuttui puolet luukuista, niin silloin mä kyllä ajattelinkin, että mä voisin oikeastaan panostaa laatuun. Ja sitten mä löysinkin siinä vuodenvaihteesta My Instant-sovelluksen ja olen löytänyt kaikki uusia hyviä työkaluja ja oppinut katsotaan YouCutia vähän paremmin, niin mä oon saanut todella paljon parempia videoita tässä. Mä olin tämän uuden kanavan, niin mun videoiden laatu oli kuin ihan toisesta planeetasta. Mulla tuli